Joo. Hei, täällä on Korpi Forest taas, tervehdys. Ja kattokaa miten paljon meitä on. Wow. Joo. Ja meidän perinteinen taukojumppa tai tauko kognitiivinen tämmönen niin palauttava tauko. Eli se tulee tällä sinisellä boltsilla. Ja mikä se on tehtävän? Aki luonnollisesti taas voitti. Ja mikä se on tehtävän anto? Niin, mikä on challenge? Mikä on challenge? Mm. Challenge on se, että ensimmäinen niin kuin sääntö, että pitää heittää tämän viivan takaa. Joo. Molemmat jalat kärjet pitää olla niin tällä puolella. Ja tarkoituksena on vaan saada toi paperiluiska, mikä näyttää maalitaululta, tipahtamaan. Minne se meni? Se taisi mennä tuonne alle. Löytyykö se? Joo. Moi! Alle. Ei tippuru. Jättä sai niinku tota suolina tähän. Voidaan avata, katso tätä. Oi, katso, ja toi suoraan tähän. Oi. Oi. No. Oh. Pari minuutti. Ja sit vaan rundi loppuu. Lähellä oli. Mutta niin, että ei tää ollutkaan silleen, että et. Muut voi mennä kahville. Niin, että palkkapäivänä näkyy. Kiitos. Kiitos.